Tervehdys! Tänään voitaisiin puhua kevyesti siitä, millaiset rakenteelliset seikat mahdollistavat erinäiset väestöpoliittista hallinnointia koskevat epäpoliittiset valinnanalaisuudet. Pitäisi lähteä niihin yksityiskohtiin, mitkä antavat tilaisuuden joillekin henkilötahoille tässä ihmisyhteiskunnassa muodostaa sellaisia tilanteita, joissa esimerkiksi tämän tällaisen hallinnoivan osapuolen oma henkilökohtainen suku ja suvulliset piirteet pääsevät muodostamaan esimerkiksi ehdottoman enemmistön jonkin yksittäisen alueen väestöllisistä lähtökohdista. Useissa tilanteissa ilmenee, että henkilö normaalisti kokee empatiaa ja suotuisia ajatuksia toista henkilöä kohtaan sitä helpommin, mitä tutummalta, jo entuudestaan omaksutummalta sekä esimerkiksi suvullisesti läheisemmältä se yksilö entuudestaan tuntuu. Joillakin henkilöillä se esiintyy voimakkaammin, osalla ihmistä on se vähän lievemmin, mutta yleisesti ihminen on olla varsin kyvytön päättelemään esimerkiksi itselleen täysin tuntemattoman yksilön ajatukset, mielipiteet, näkemykset tai tulkitsemaan heidän luonteensa sen hetkisiä tavoitteita, tarpeita tai elinehtoja, jos se toinen henkilö on tosi epäsamanlainen kuin tämä yksilö itse. Ja jotkut henkilöt puolestaan samaistuu herkemmin myös vähän vähemmän tuttuihin yksilöihin. Joka kerta kun tullaan ollenkaan kriisinomaiseen tilanteeseen, eli kun esimerkiksi ihminen joutuu stressaamaan oman selviytymisensä, hyvinvointinsa, pärjäämisensä vuoksi, on esimerkiksi se tilanne, että ravitsemus saattaa olla vähissä, tai on se tilanne, että yleisrauha on järkkynyt, on esimerkiksi sellainen yhteiskunnallinen kriisifunktio käynnissä, jonka yhteydessä henkilöt joutuvat kokemaan epäluuloa esimerkiksi toisia henkilöitä kohtaan, keitä eivät tunne, tai jotakin muuta sellaista ikään kuin näkymätöntä uhkaa suhteuttaen, jota he eivät kykenevänsä kontrolloida. Tapahtuu sellaista, että henkilöllä herkästi esimerkiksi kortisolitasot nousevat ja hän saattaa alkaa suhtautumaan itsellensä tuntemattomiin henkilöihin entistä epäluuloisemmin. Hän saattaa alkaa entistä vähemmän säyseästi muodostamaan uusia ihmissuhteita, luomaan yhteistyökontakteja, saatika päästämään lähelleen sellaisia henkilöitä, ketkä eivät ole hänelle aivan täysin entuudestaan tuttuja ja turvallisiksi koettuja. Tai tällainen muukalaiskammo tai kauhu on todella hankala ominaisuus, ja se yleensä päästää ihmisen persoonan ja luonteen kaikkein epäsuotuisimmat, epäsosiaalisimmat, epäakateemisimmat piirteet ja puolet yliotteeseen hänen käytännön valinnoistaan sekä teoistaan siinä elämäntilanteessaan. Aina silloin, kun ihminen on jo entuudestaan sellaisessa tilassa, muuttuu uusien ihmissuhteiden hankkiminen ja luominen entistä haastavammaksi. Ja mitä riippuvaisemmaksi ihminen tulee niistä jo tuntemistaan yksilöistä, mitä vähemmän hän kykenee luottamaan potentiaalisiin uusiin ihmissuhteisiin, ja mitä vakaammin hänen sen hetkinen elinkeinoelämänsä ja elinkeinoelämänsä riippuvuussuhteet edellyttävät sen nykyisen tai aikaisemman kommunikaatio- ja yhteistyöosapuolen läsnäoloa ja osallistumista hänen omiin aktiviteetteihinsa, sen vähemmän se ihminen on valmis taipumaan edes kriisi- ja konfliktitilanteissa negatiiviseen ajatteluun sen hetkistä sosiaalista konfiguraatiotaan ja kontaktimalliaan kohtaan. Yleisesti mikä tahansa sellainen instanssi tai henkilöväestöryhmä, joka tahtoo muun muassa vaikka esimerkiksi haltuunottaa jonkin alueen tai esimerkiksi tehdä epäsopivia asioita jollekin kyseisellä alueella vallitsevalle väestöosuudelle, on henkilöryhmä,
ryhmä, kuka saapuu sektorille hyvin monialaisen suunnitelman kanssa. Normaalisti he luovat itsestään äärimmäisen vilpittömän, positiivisen, sydämellisen ja solidaarisen vaikutelman, voidakseen päästä on the good side of joistakin niistä populaatio-osuuksista, ketkä sillä alueella sillä hetkellä vallitsevat. Ja kun he pääsee aina hyvälle puolelle, edes jostain pienistä enemmistöistä, kun he onnistuu esimerkiksi mahdollistamalla resurssitarjonnalla tukemaan kyseisen väestöosuuden henkilökohtaista kehitystä ja hyvinvointia sekä pärjäämistä tässä yhteiskunnassa tai muutoin maailmassa, kun he onnistuvat jollain tavalla luomaan sen sellaisen ikään kuin tarjouksen, josta ei voi kieltäytyä, käy herkästi niin, että toinen osapuoli alkaa polttamaan siltansa siihen suuntaan, mihin aikaisemmin hänen sen hetkiset lujittuneet ihmissuhteensa ja yhteiskuntarakentunsa oikein perustuivat. Ja siinä vaiheessa, kun hän alkaa polttamaan niitä siltoja sinne aikaisempiin kontakteihinsa sen vuoksi, että uuden ystävänsä kanssa hän saa esimerkiksi enemmän resursseja vähäisemmällä vaivalla. Usein tämä vähäisempi vaiva tarkoittaa sitä, että hän ei joudu käyttämään yhtä runsaasti mielensä resursseja sen työn tekemiseen, mistä ne vaivan palkinnot ansaitsee. Eli sen sijaan, että sun täytyy vaikka toimia yrityspomona itselläsi ja kyetä ohjaamaan muutamaakin eri väestöosuutta niihin asianmukaisiin tehtäviinsä, sä päästkin siihen tilanteeseen, että sulla annetaan kaikki ne palkinnot helpommin ja vähäisemmällä vaivalla. Siinä vaiheessa esimerkiksi alat alimitoittamaan sun siihen astista työvoimaa, heidän työntekokapasiteettiaan. Sulla vähenee motiivi heidän työolosuhteidensa ylläpitämiseen, koska sä saat vaihtoehtoisen kaistan kaikkien niiden etujen ja hyötyjen saavuttamiselle vaihtamalla työvoimasi lähtöosuuskunta joksikin toiseksi. Jos ajatellaan, että esimerkiksi tähänastinen työvoimapolitiikka on perustunut tasavertaisuuteen, siihen, että kaikilla työn osallistujillakin on oikeus yhdenmukaiseen koulutukseen, täysi sananvapaus työalueillaan ja yhtälainen merkitys siinä työtehtävässä on se, että joko sä pidät heidät työläisinä tai sä menetät työläisen, niin sä joudut pomona aika paljon itsekin petraamaan heidän työolosuhteisiinsa ja joudut kohtelemaan heitä hyvin koherentisti. Mutta mikäli sen sijaan joku toinen lupaa toimittaa sä työvoimaa, kuka ei edellytä enää ollenkaan niitä samoja yhteiskunnallisia vaatimusasteita tai esimerkiksi akateemisen sivistyksen toteutumista, sä olet totta kai tällöin päässyt tilanteeseen, missä sun henkilökohtaiselta intellektuaalta kapasiteetilta ei edellytetä enää ollenkaan niitä samoja reunaehtoja tai niiden samojen massaedellytysten täyttymistä kuin siihen astinen hallinnointi ja siihen astisten taloudellisten etujen vastaanottaminen ja itselle koordinoiminen. On hyvin helppoa viehättyä orjakaupasta. On todella nopea tempoista useiden henkilöiden unohtaa tai niin ikään unohtaa kaikki siihen astiset yhteiskunnalliset sopimukset ja sovittelutekijät, silloin mikäli riittävän vahva vieras osapuoli on valmis tarjoamaan sulle hyvin kattavat väkiosuudet, sellaisia yksilöitä, ketkä eivät esimerkiksi heikosta asemastaan johtuen voi kieltäytyä toteuttamasta niitä samoja työtehtäviä vailla ollenkaan sitä työsuojelua ja niitä työvoimaehtoja, mitkä siihen asti vallitsevat. Sitä mukaan, kun tällainen korruptio alkaa asettumaan ja muodostamaan näitä hyvävelijärjestöjä, tullaan pisteeseen, missä ihmisen arvot eivät enää pääse toteutumaan siinä määrin, kun ovat toteutuneet siihen asti. Ja kun henkilö puolestaan polttaa aikaisemmat siltansa, hän jää itse riippuvaiseksi siitä orjatyöpanostuksesta, minkä hän jonkinlaisen tyrannin tai terrorin käsin kautta saa. Kun on esimerkiksi pomo, kuka joutui ennen huolehtimaan, että hänen työntekijänsä tulevat vapaaehtoisesti työmaalle, saakin nyt työmaalle henkilöitä, ketkä joku toinen on koonnut siihen pisteeseen, että joko hän tekee sen työn, tai he joutuu todella törkeiden väkivaltarikosten kohteeksi, niin sinä et pomona joudu enää panostaa sinne työvoimaan, vaan sä saat kaikki ne edut vailla sitä panostusta ja vailla niitä henkilökohtaisia haasteita, kuin myöskään niitä kehitysedellytyksiä, mitä siihen astinen rohkea vallanpito oikein vaati. Tällöin työmarkkina on muuntautunut ihmisten välisestä yhteistyöstä ja elinkeinoelämästä orjuudeksi.
ollaan tultu siihen pisteeseen, että kaikki tähänastinen akateeminen koulutuksellisuus ja ihmisoikeusarvojen läpilyönti on päätetty kimurantisti kiertää tai se on päätetty esimerkiksi kiistää. On tultu ajankohtaan, jolloin joka ikinen näistä orjakaupan muodoista edunsaaja on potentiaalisesti jo polttanut ne aikaiset siltansa niihin aikaisempiin työ- ja väestöryhmiinsä sekä sitten siirtynyt entistä voimakkaampaan riippuvuussuhteeseen sitä NS-hyvävelijärjestöä kohtaan, joka omilla väkivallan uhkauksillaan oli nämä mahdottoman helposti käsiteltävät orjat käyttävikseen toimittanut. Kun tullaan tähän tilanteeseen, ollaan monesti jo siinä pisteessä, että meillä on täällä, sanotaan nyt taas, vaikka vasta taho A, on taho B, on taho C ja on taho D. Taho A on tässä tapauksessa se henkilöosuus, joka on väkivalloin pahoinpidellyt tai muuten kurittanut väkiosuus D siihen pisteeseen, että väkiosuus D, toisin kuin väkiosuus C, on valmis tekemään töitä väkiosuus B:lle, vailla ensimmäistäkään niistä perusoikeuksista ja työelämän markkinaehdoista, joihin väkiosuus C puolestaan oli ehdollistettu, opetettu, koulutettu ja linjattu. Tässä tapauksessa väkiosuus C ajautuu todella hankalaan pisteeseen. Heillä ei ole enää arvoa työmarkkinoilla. He eivät tuota yhtä korkeaa katetta väkiosuus B:lle kuin mitä väkiosuus B nyt tässä vaiheessa jo edellyttää. Vaikka sen vuoksi, että henkilötaho tai väkiosuus A:lla on nyt tässä vaiheessa yleisesti ottaa mahdollisuus lähteä kiristämään väkiosuus B:tä sillä, että mikäli hän ei tarjoa näin ja näin korkeita katteita väkiosuus A:lle, väkiosuus A löyhyttää väkiosuus D:n työolosuhteet muuallakin sellaisiksi, että väkiosuus B ei saa kyseistä orjatyövoimaa enää haltuunsa ja hallintaansa. Mutta pilattuaan ja katkottuaan ne omat välinsä väkiosuus C-hän jää tällöin lähtökohtaisesti täysin vaille työvoimaa. Tulee ikään kuin nauretuksi ulos työmarkkinoilta. Se on hyvin harmillinen hyväksikäytännöllisen toiminnan johdannainen, jossa hyötyvänä osapuolella toimii edelleenkin väkiosuus A. Mutta kohtaako väkiosuus C tai väkiosuus D tai väkiosuus Ata muussa kuin hyvän tekijän merkeissä? Hänen toimiessaan yhdenaikaisesti totta kai myös työllistänä mille tahansa väkiosuus F:lle, joka puolestaan toteuttaa ne väkivallan teot väkiosuus D:tä kohtaan niiden etujen saamisiksi, jotka väkiosuus A väkiosuus B:n edunsaajana kykenee tavoittamaan ja toimittamaan. Tai esimerkiksi niiden uhkauksiin, kuin kykenee samaisin etuina esittämään. Tässä tällaisessa ongelmatilanteessa puhutaan siitä, että jokin hyvin epäpoliittinen toimitaho on lähtenyt ottamaan laittomalla tavalla haltuun erinäiset elinkeino- ja työmarkkinat yleisesti ottaen lukuisemmillakin eri alueilla ja sektoreilla, ennen kuin se toimeksipano ja toimenkuva tosiasiallisesti lyövät läpi niin laajalla volyymilla, ettekö se tosiasiallisesti riittäisi estämään esimerkiksi väkiosuus C:n nousun ylös minkään asteisena yhteisönä tai järjestönä, joka voisi alkaa itselleen lainmukaisia tasavertaisuusoikeuksia vaatimaan väkiosuus B:n laittomia korruptiorikollisuutta vastaavia uusia diilejä vastaan. Kun ollaan tultu tähän tällaiseen tilanteeseen, on muodostunut jo todella runsaasti hyvin eskaloituneita tai usein eskaloituvia kriisejä. Väkiosuus A voi olla edelleen hyvin korkealla tallilla näissä rattaissa, onhan hän sentään saanut toimittaa väkiosuus B:n toimittavia lukuisia elinkeinoelämällisiä etuja millä tahansa näistä väkiosuuksista. Täytyy aina väkiosuus A:n huolehtia siitä, että kaikki toimenpiteet ovat jaettuna riittävän useiden eri sektorien toteuttamiksi, tai riittävän useiden eri henkilötahojen tai edes populaatio-osioiden toimittamiksi asian haaroiksi siten, ettei häntä välittömästi kykene kukaan osoittamaan ja sanomaan, että tuo tarjoaa, mutta tuo myös riistää. Mikäli jollakulla ovat todisteet siitä, kuka henkilö toteuttaa minkä mukaisia toimenpiteitä, mitä kaikkea väestöosuuksia vastaan,
puhutaan yleisesti NS-liikesalaisuuksista, joiden paljastamisesta väkiosuus A puolestaan voi haastaa petollisen osapuolen milloin tahansa, minkä tahansa tyyppiseen oikeudenkäyntiin. Yleisesti ottaen ei minkäänasteiseen julkiseen oikeudenkäyntiin, missä tämä tällainen tilanteet havainnoinut ja profiloinut yksilö voisi esille tuoda nämä tällaiset seikat yksityiskohtaisesti ja saada niihin mahdollisesti muunkin kansan tukea, niihin puuttumiseen siis. Vaan ensisijaisemminkin niin, että henkilöosuus A huolehtii siitä, että potentiaalinen korruption ja rikollisuuden ilmituoja joutuu itse niin heikkoon vuorovaikutukselliseen rooliin tai hankalaan yleistilanteeseen elämässään, ettei hänellä ole potentiaalia eikä kykyä enää lähteä konsultoimaan niitä henkilötahoja tai niiden intressien henkilöosuuksia, ketkä kykenivät tämän henkilöosuus A:n rikoksia rajoittamaan, niihin puuttumaan tai niiltä perustat poistamaan. Ja kun ollaan tultu tällaiseen tilanteeseen, ihmisen mieli ei monestikaan ole valmis enää perääntymään. Väkiosuus B on mahdollisesti osallistunut jo niin lukuisiin äärimmäisiä lopputuloksia aikaansaaneisiin rikoksiin tällä laittomalla korruptiollaan, että hänellä ei oikeastaan ole enää sitä optiota, että hän voisi vain kävellä taaksepäin, myöntää virheensä, puuttua tekemiinsä rikoksiin ja erinäisiin rikkeisiin, vaan usein tällöin henkilö B ensisijaisimminkin turvautuu henkilöosuus A:n tarjoamiin mahdollisuuksiin pitää nahkansa ja siipensä puhtaina. Se ei välttämättä aina tapahdu ihmisen tietoisen valinnan ja päätöksen kautta. Asia tulisi tutkia aina hermostollisesti esimerkiksi MRI-kuvausten avustamien konsultointien erinäisten kuulustelujen avuin, jotta saataisiin täysi varmuus siitä, millaiset yksilötason seikat muun muassa esimerkiksi altistavat tällaiseen rikolliseen hyväksikäyttöön osallistumiselle ja sen kanssa yhtäläiseen toimipolitiikkaan siirtymiselle. Joka tapauksessa, mikäli ei ole vielä tultu siihen hyvään tilanteeseen, että joka ikinen tällaiseen korruptiokartellirikollisuuteen osallistunut osapuoli tulevat käsitellyksi rikollisina, jotka kriminologisesti profiloida ja poistaa valta-asemistaan, niin ollaan yleisesti siinä tilanteessa, missä väkiosuus A yhdessä väkiosuus B:n kanssa on valmis aiheuttamaan äärimmäistä tuskaa, tuhoa, kauhua, kidutusta, järkytystä, henkilöterroria, kaikkea väkiosuus C ja väkiosuus D:n edustajia kohtaan, ketkä ovat esimerkiksi tietoisia heidän siihen astisista rikoksistansa. Ja kun tällainen henkilö, joka niistä rikoksista on tietoinen, olisi esimerkiksi potentiaalinen viestin välittäjä näiden ongelmien ja tapahtumien ja asianhaarojen esille tuomisiksi myös vaikkapa seuraavalle sukupolvelle tai tulevalle väestöosuudelle, johon samaiset tai muunlaiset rikokset tai vaikka sitten ei-rikollinen yhteistyötoiminta ja intressit voisivat kohdistua, on tämä jo tähän asti sitä tapahtumista tietoinen yksilö totta kai huomattava haitta henkilöryhmä tai väestöosuus A ja väestöosuus B yleiselle maineelle ja hyvinvoinnille sosiaalisissa suhdanteissa, joihin saattaisi sitten olla pyrkimässä ja hakeutumassa. Tämä tarkoittaa yleisesti ottaen sitä, että monin tapauksin väkiosuus A ja väkiosuus B kykenevät yhdenaikaisesti toteuttamaan todella laaja-alaisesti kattavia ja merkittäviä rikoksia. Kaikkia niitä yksilöitä kohtaan, ketkä he kokevat uhaksi, ketkä he kokevat mahdollisiksi negatiivisiksi viestiöiksi, yksilöiksi, joista seuraa harmia, joiden läsnäolo, olemassaolo, elossaolo ylipäätään riittäisi horjuttamaan heidän hyvää mainettaan ja positiivista tai ainakin vähintäänkin potentiaalista
valta-asemansa meidän muiden yksilöiden silmissä. Jos se henkilöosuus A ja henkilöosuus B, joka näihin kartellirikoksiin on osallistunut, on esimerkiksi hyvin vaurasta, hyvin kehittynyttä kansaa, ovat esimerkiksi henkilöitä, joilla on ollut orjakaupan avuin runsaasti ravitsemuksellista infraa tarjota toisilleen, luoda isot perheet, kasvattaa lapsensa yltäkylläisyydessä, optioissa urheilla, laulaa, harjoittaa itsensä kehittämistä, parhaiden tarjolla olevien suvullisten kumppaneiden valitsemista jne. On usein niin, että he ovat saaneet sillä tavalla kehityksellisesti positiivisen kanssakulkukierron tähän omaan henkilökohtaiseen toimintaansa, että kun monetkin muut, esimerkiksi NS-kehittymättömemmät väkiosuudet, kykenevät herkästi katsomaan heitä niin ikään kuin ylöspäin. Voivat ajatella, että tuo hyvin ravittu henkilö on siinä määrin hyvinvoiva, että heitä halutaan imitoida. Halutaan lähteä kulkemaan samaan suuntaan heidän kanssaan, halutaan lähteä plaguoimaan heidän toimintamallejaan sekä tapojaan että reittejään saavuttaa nämä henkilökohtaiset edut sekä niiden aikaansaamat muutokset ja vaikutukset siinä yksilökehityksessään. Ja kun niitä henkilöitä ja henkilöosuuksia lähdetään ikään kuin idolisoimaan, usein ihmisen moraali järkkyy hyvin monialaisesti, eikä hän välttämättä enää ylläpidä niitä sellaisia arvoja sekä aatteita, mitkä siihen asti olivat sen hetkisen sosiaalisen yhteistyön ja hyvinvoinnin edellytyksensä. Tällöin se rikollinen korruptio on siirtynyt todella laajamittaiseksi huolenaiheeksi ja ongelmaksi ja mahdollistanut useiden sosiaalipoliittisten yhteistyö- ja yhteisörakenteiden vajoamisen, kun on sitten ihmisiä, keiltä esimerkiksi puuttuu joitain resursseja joidenkin henkilöominaisuuksien kehittämiseen, mutta he kokevat, että tällaisia resursseja saavuttaisivat lähtemällä toimimaan samoin kuin henkilöosuudet A ja henkilöosuudet B. Ja sitten esimerkiksi samoin kuin vaikka ne yksilöt henkilöosuus C ja D, ketkä saavat sitten edes ne omat minimielinkeinoelämänsä edellytykset näitä henkilöosuus ja väkiosuus A ja väkiosuus B edustajilta, jotka kyseisiä kykenevät määrittelemään. Miten tämä määrittelyoikeus sitten oikeastaan käytännössä muodostuu? No, sehän perustuu lähtökohtaisesti suurelta osin nykyisesti jopa pelkkiin illuusioihin ja ihmisten näkemyksiin, mutta ei pelkästään niihin. Jos ajatellaan, että yleisesti hyväksytty sääntö on se, että kukaan ei saa istuttaa esimerkiksi omenapuita valtion omistamalle metsäalueelle, koska jokaisen tulee ansaita se maa-alue, että he saisivat sinne mitään istuttaa. Ollaan käytännössä hyväksytty se, että esimerkiksi maanomistajuussäännöt määrittelevät yksilön oikeuden ravinnon hankintaan. Se on ihan loogista silloin, mikäli yhteiskunta muutoin toimii lainmukaisesti. On täysin ymmärrettävää pyrkiä esimerkiksi vähentämään yleisesti haitallisten tuholaisten esiintymistä luonnontilaisissa ympäristöissä. On ymmärrettävää, että halutaan ylläpitää tietyt ekotyypilliset alueet sellaisena kuin ne ovat sen sijaan, että kaikki ihmiset vapaasti istuttavat mitä tahansa minne vain. Mutta kaikkien tällaisten säädösten perustana tulisi joka tilanteessa olla tietysti se, onko joka ikisellä saatavilla riittävästi ravitsemusta ja ravitsemuksellisen hyvinvoinnin edellytyksiä täysin turvallisesti ja lainmukaisesti, myös rikkomatta niitä sopimuksia ja sääntöjä kautta ehtoja vastaan. On hyvin harvoja sellaisia yhteiskuntia, missä todellisuudessa erinäisten väestöosuuksien näkemykset ravinnon hankinnan edellytyksistä todellisuudessa kohtaisivat täysin kompromissin alaista tilannetta tai vaikutelmaa tai tulkikuvaa. Kun katsotaan, että esimerkiksi niin ikään 90% tietyn alueen väestöstä ovat hyväksyneet kaikki nämä säännöt ja yhteiskunnalliset edellytykset sille, milloin yksilö toimii lainmukaisesti ja milloin hän puolestaan toimii ympäristölleen haitallisella tavalla. Tullaan pisteeseen, jossa totta kai väkiosuus A hyvin mielellään toimittaa näille 90% kaikki ne resurssit
ja toiminnan edellytykset, mitä heidän laillinen liiketoimintansa taikka muu elinkeinoelämän kannalta pakollisen tärkeä taikka muutoin vaadittava yhteiskunnallinen osallisuus että osallistuminen edellyttävät. Samanaikaisesti kuitenkin voi olla esimerkiksi niin, että noin 10% väestöosuuksista ovat tietoisia siitä, millaisia haittoja tämä tällainen hyvin tiukka ja järjestäytynyt yhteiskuntamalli on potentiaalinen aiheuttamaan silloin, mikäli esimerkiksi valvonta ei todellisuudessa varmista sitä ja varmenna sitä, ettekö ihan oikeasti todellisuudessa kaikki ne 100% alueen väestöistä ihan todellisuudessa saisivat riittävästi vaurautta, saisivat riittävästi lähtölinjoja sen oman työllistämisensä toteutukseen. Lähes missään olosuhteissa mikään näin rakenteellinen yhteiskuntamalli ei ole todellisuudessa jäänyt täysin vaille väärinkäytöksiä. Ja eritoten tilanteessa, missä väkiosuus A, myös esimerkiksi yhdessä väkiosuus B:n kanssa, huolehtivat, että ihan oikeasti jopa se 90% kaikista näistä yksilöistä saavat ihan oikeasti kaikki oman hyvinvointinsa edellytykset heidän käsiensä kautta. On tilanne sitten se, että se 90% eivät missään tapauksessa halua asettua väkiosuus A ja väkiosuus B:n asettamia poliittisia ehtoja, erinäisiä säännöksiä sekä taloudellista hallinnointia vastaan, vaan äärimmäisen mielellään allekirjoittavat kaikki ne rajat ja säännöt niin maankäytöstä kuin esimerkiksi valtiollisen infran hyödyntämisestä ja niistä suunnitelmista ja lausumista, millaisiin tavoitteisiin nämä resurssit pyritään koordinoimaan. Ja kun se 90% yhdessä väkiosuus A ja väkiosuus B kanssa ovat se kaikkein äänekkäin osuus siitä henkilö- ja yhteiskuntakunnasta, jää sen vähemmistöksi tai ainakin vähemmistön rooliin ajatun 10% näkemykset todella heikoille kannattimille. Heillä ei yleisesti ottaen ole siinä vaiheessa enää pääsyä väkiosuus A ja väkiosuus B:n tarjoamiin ja mahdollistamiin hyödykkeisiin, ei edes niihin maanomistajuksellisiin sääntymisseikkoihin, minkä pohjalta heidän pitäisi olla mahdollisuus vaikka istuttaa ne omenapuut ja alkaa laillisesti myymään niitä omenoita, mitä niistä puista kasvaa. Heitä lähtevät yleisesti ottaen kaikki elinkeinoelämän asettamat edellytykset toteuttaa minkään asteista taloudellisen, ekonomisen kanssakäymisen vuorovaikutusvälinettä. Heillä ei ole mahdollisuutta tuottaa ruokaa, heillä ei ole mahdollisuutta rakentaa taloja, heillä ei ole mahdollisuutta kaataa maata, tai siis kaataa puita ja rakentaa siitä taloja. Heillä ei ole mahdollisuutta edes ottaa niitä lainoja, mitkä henkilö tai väkiosuus A ja väkiosuus B ohjaavat niille yksilöille, ketkä ovat valmiita niistä lainoista puolestaan niille sitä etua toimittamaan. Tällöin puhutaan edelleen talousperäisestä orjakaupasta. Siinäkin tapauksessa vaikka nämä orjina toimivat osapuolet eivät ymmärtäisi osallistumansa orjatyöhön. He saattavat saada siitä ehdottoman korkeat resurssit itselleen, riippuen millaista alueista ja millaisista koordinointitoimenpiteistä on kyse. Ja tähän perustuvat esimerkiksi erinäiset kansainväliset kurssit, esimerkiksi rahayksikköjen välillä. Kun tiedetään, että esimerkiksi jollakin alueella ei ole potentiaalia toimia vaikka sotilastukikohtana tietynlaisille laittomille hyökkäyksille ja käsiksikäynneille, kyseisen alueen haltuun saaminen ei ole kovin edullista tai tarpeellista niille yksilöille, ketkä muun muassa tahtovat muodostaa entistä suurempaa ja laajempaa kartellimonopolia erinäisille alueille tai hyödyntää tähän astisesti hamuamansa vallan mahdollistamia laittomia tekoja muita väestöosuuksia tai esimerkiksi yhteiskuntia vastaan. Tällöin kyseiset alueet eivät ole korkean intressin alueita. Ne ovat silloin heikon kurssin sektoreita. Niille voidaan toimittaa yksilöitä esimerkiksi viljelemään maata tai perustamaan tehtaita, luomaan jotain sellaisia valuuttataloudellisia hyödykkeitä, mitä sitten tämä tehtaan tarjoaja tai resurssien toimittaja voi itse vaihtokaupassa periä ja puolestaan käyttää oman markkinataloudellisen viestintänsä tarvikkeistona toimiessaan puolestaan sitten taas sen ulkopoliittisella alueella. Eli jos esimerkiksi sektori
tilannetta, että mikäli esimerkiksi sektori D:llä ei ole potentiaalia toimia sotilastukikohtana sektori C:tä vastaan, sektori D on ikään kuin loppumaata, mutta väestöpolitiikkaakin hallinnoimaan alkanut henkilöosuus A ja väkiosuus A voi tässä vaiheessa harkita toimittaa sinne jonkin verran väkiosuus D:n edustajia. D on usein sellaista väkiosuuskuntaa, keillä on esimerkiksi jo kasvu- kautta kehitysvaiheessa ollut hyvin heikko ravitsemuksellinen tilantola, on saattanut olla hyvin lukuisia kemiallisia altistuksia, mitkä muun muassa estävät heidän hermostonsa toimintoja, jotka vastaisivat ylipäätään avaruudellisen älykkyyden kehityksestä niihin mittamalleihin, että heillä olisi ikään kuin AO-kapasiteetti profiloida ja tulkita väestöosuus A:n toimenpiteitä ja niihin mahdollisesti esimerkiksi puuttua. Silloin tämä väestöosuus D on käytännössä vaurioitettu tai vammautettu siihen tilaan, että sillä ei yksinkertaisesti ole muuta mahdollisuutta oman selviytymisensä kannalta kuin tarttua niihin oljenkorsiin, mitä vaikka se henkilö tai väkiosuus A sitten heille tarjoaa, vaikka välillisesti väkiosuus B esimerkiksi. Jos puhuttaisiin vain yhden sukupolven orjakaupasta, katsottaisiin herkästi, että juuri ne orjakaupassa hyödynnettävät väkiosuus D:n edustajat täytyisi tai tulisi erikseen vammauttaa tai nälkiinnyttää tai muutoin vaurioittaa siihen tilaan, etteikö heillä olisi enää täyden mitään kapasiteetti osallistua kaikkeen yhteiskunnalliseen toimintaan tosiasiallisten koordinoivien kuvernöörien kautta ja avustuksella. Mutta kun puhutaan lukuisten sukupolvien aikana rakentuvasta orjuuden perikuvasta, ollaan siinä pisteessä, että esimerkiksi väkiosuus A ei tarvitse enää edes näyttäytyä koko tilanteessa, kun väkiosuus D on jo ehdollistettu niihin tehtäviin, niihin reaktiomalleihin ja kaavamaisiin toiminnan luontoihin että muotoihin, joilla hän on siihen asti pärjännyt edes jotenkuten. Eritoten mikäli tämä tällainen väestöosuus D on jo joutunut kohtaamaan tilanteita, missä esimerkiksi omia perheenjäseniään on raasti murhattu silmiensä edessä, tai kaapattu, tai hyväksikäytetty, tuhottu, heitetty kadulle puoliksi poltettuna, puoliksi irtileikattuna jäsenistään, niin heillä on epigenetiikan tasolla siinä vaiheessa todella vakava ehdollistuma totella kaikkia niitä sellaisia käskyjä tai kehotteita, jotka edellisellä kerralla johtivat siihen, että joko ihminen tottelee tai hän joutuu äärimmäisten rikosten ja väkivallantekojen kohteeksi. Nyt kun sitten katsotaan esimerkiksi sitä, kuinka henkilöosuus D:n tällaiset yksilöt puolestaan toimivat jatkossa seuraavissa yhteiskuntarakenteissa ja malleissa, joiden koordinoiviin asemiin ja osuuksiin he päätyvät, niin se tapahtuu lähtökohtaisesti geenien ohjailemien piirreominaisuuksien kautta ilman, että ihmisen tietoinen valinta tosiasiallisesti sanelisi kovinkaan runsasta ja merkittävää määräosuutta hänen mielipiteistään, näkemyksistään, poliittisista toimenkuvistaan, yhteistyö- tai vuorovaikutuspartnereistaan. Tullaan siihen tilanteeseen, missä epigenetiikka käytännössä hallinnoi myös näiden jälkipolvien ratkaisut ja valinnat, ilman että he välttämättä niitä edes tiedostavat tai huomaavat. Yleisesti ottaen esimerkiksi akateeminen koulutus edistää sitä, että yksilöllä tulisi olla riittävästi kapasiteettia tunnistaa, milloin hänen omat valintansa ovat tosiasiallisen tahdon alaisia ja milloin ne puolestaan ovat syntyneet vain ainoastaan niiden seikkojen seurauksena, millaisia tilanteita hän on tähän asti kohdannut. Mikäli esimerkiksi tällaiselta henkilödeltä puuttuu se optio sen akateemisen koulutuksen piiriin hakeutumiselle tai muulle pois pääsemiselle tällaisen hyväksikäytön ja vallan ja hallinnon niin piiristä, mihin on siihen astisesti joutunut, on hänen entistä haastavampaa edes pyrkiä kuntouttamaan omat geneettiset speksinsä, ominaisuutensa sekä piirteensä, vastaamaan alkujaankaan niitä kokonaisvaltaisen monialaisen kehityksen lähtökohtia, mitkä joka ikisellä ihmisellä luontaisesti olivat ennen kuin hän kohtasi tilanteita, mitkä määrittelevän perustavanlaatuisesti uudelleen rakensivat tai rakentelivat hänen ominaisuuksiaan.
jos ymmärrät kaikki nämä tähänastiset asiat, mitä olen tässä maininnut, niin ne kertovat hyvin perustavanlaatuisesti erinäisten perimäpiirteiden muodostumisesta ja vaikutuksista yksilön tulkintaan ja suhtautumiseen toisiin kanssaihmisiin niin omilla sektoreillaan että alueellaan, kuin sitten puolestaan uusillakin alueilla ja uusien henkilöiden piirissä. On täten ilmiselvääkin, että korkeasti koulutetut väkiosuus C:n edustajat eivät automaattisestikaan ole niin väkiosuus B:n saati kuin väkiosuus A:nkaan merkittävässä suosiossa. Tällöin heiltä tahdotaan totta kai pyrkien poistaa kaikki siihen astinen valta toimia yhteiskuntansa täysimääräisenä ja merkittävinä jäseninä. Tahdotaan valvoa ja hallinnoida, että heillä ei sitten varmastikaan ole niitä resursseja, mitkä se edellytti, että he kykenivät toimimaan täysimääräisenä henkilöinä siinä jäästössä tai jäästöotannassa, missä ovat siihen astisesti operoineet. Hän vaarantaisivat ylivallan toteutuksen, estäisivät kartellin jatkamisen niille sektoreille ja alueille, missä sitä ei vaikka siihen asti esiintynyt ainakaan niin vakavissa väärinkäytännöllisissä muodoissa, kuin on esimerkiksi jo sitten aikaisemmin havaittua, että mihin pisteeseen se usein lukuisella sektorellakin johtaa. Sitten voidaan lähteä miettimään esimerkiksi, että minkä vuoksi tämä väkiosuus A vaikkapa esimerkiksi haluaisi lähteä toteuttamaan sellaisia rikollisia toimeksipanemia, missä hän onnistuu saamaan kautta kaappaamaan sen ylivallan näiden muiden henkilöosuuksien työpanoksista että työtoimeksipanoista sekä resurssilähtökohdista oman hyvinvointiinsa ja yhteiskuntansa edellytysten ylläpitämiseen. Tässä kohden tullaan mun nähdäkseni siihen pisteeseen, missä yleisesti ottaen katsotaan, että mikä on genetiikan osuus näihin tällaisiin valintoihin ja käytöksiin ja määrätietoisiin toimeksipanemiin. On mahdotonta lähteä väittämään, että esimerkiksi väkiosuus A olisi välttämättäkään mikään uhri, kuka olisi joutunut hyvin haastavien tilanteiden kohtaamisen vuoksi siihen pisteeseen, että jonkinasteinen geneettinen tyrannomania olisi määritellyt heille tällaisen pakonomaisen tarpeen hallinnoida ympäristöään ja hankkia enemmän resursseja ja hankkia enemmän jälkeläisiä, että voivat sitten valita niistä jälkeläisistä tehokkaimman ja parhaimman. Yleisesti ottaen tässä puhutaan mun nähdäkseni ennemminkin sitten vain dopamiiniaddiktiosta. Puhutaan yleisesti myös esimerkiksi klassisesta kliinisestä psykopatiasta. Totta kai yksilö on voitu vammauttaa jossakin vaiheessa siten, että eivät enää esimerkiksi endorfiinijärjestelmänsä toiminnot pääse sääntelemään hänen toimintaansa ja valintojaan toisten ihmisten suhteen, tai vaikka eläinten tai muiden käytössään olevien resurssien tai hallinnoitavien kohteiden. Mutta ensisijaisesti mä itse katson tätä asiaa mieluummin ihan hyvin kaksiulottuvalla tavalla. Minun mielestäni siinä vaiheessa, mikäli jokin tällainen väestöosuus A:ta edustava henkilöyhtälö lähtee toteuttamaan näin vakavia ja merkittäviä rikoksia, niin ei tarvitse enää lähteä kovin kattavan diagnosoinnin piiriin, koska voidaan tulkita, että heidän aiheuttamansa yleinen vaara ihmisten kehityksellistä potentiaalia kohtaan sekä yksilövapauksia että yhteiskuntajärjestystä ja yleisrauhaa kohtaan ovat niin vakava merkittävä ongelma, ettei heitä enää tarvitse täysimittaisesti vapauttaa niihin rooleihin tehtäviin sekä asemiin, jotka ovat tähän asti onnistuneet itselleen kartoittamaan ja koordinoimaan, vaan heidät voidaan ennemminkin profiloida esimerkiksi valvottavan haitallisiksi psykopatiasta tai vastaavista sairauden tiloista kärsiviksi henkilöosuuksiksi, joilla ei täten tule olla enää minkään asteisen ylikäden asemaa muihin yksilöihin, näiden valintoihin että tehtäviin yhteiskunnissa ja rooleihin ja osuuksiin erinäisissä maailman kulpissa ja osissa ja rakenteissa. Totta kai siinä vaiheessa, mikäli katsotaan, että esimerkiksi teknologia alkaisi pikkuhiljaa mahdollistamaan näiden tällaisten väestöosuus A:n edustajien koordinoimisen esimerkiksi vankeinhuollollisten toimenpiteiden piiriin,
mahdollistaisi heiltä vallan edellytysten irtileikkaamisen, mahdollistaisi sen, että heillä eivät enää ole käytössään ihmisten manipuloimiseen, valheisiin, väkivaltaan, hyväksikäyttöön perustuvat metodit, vaan että he joutuvat ihan oikeasti toimimaan tasavertaisuuden hengessä toisten henkilöiden kanssa tai ajautumaan yksilöeristyksiin oman toimintansa seurauksena. Niin tällainen väestöosuus A tietenkin sellaisessa tilanteessa pyrkii totta kai huolehtimaan, että heidät potentiaalisesti oikeuteen saattavat yksilöt saataisiin mahdollisimman nopeasti pois minkään ulkoisen viestinnän piiristä, ja että nämä tällaiset väkiosuudet saataisiin välittömästi irti toisista kaltaisistaan, jotta heidät saataisiin täysin eristettyä, jotta heiltä katkaistaisiin viimeinenkin toimivalta tosiasiallisesti puuttua väestöosuus A sekä esimerkiksi niin ikään välillisesti väestöosuus B ylläpitämiin rikollisen kartellitoiminnan yksiköihin ja nämä mahdollistaneisiin kulttuuripoliittisiin vaikuttimiin, siihen astisiin omistussuhteisiin ja sopimuksiin, vallan hallinnointi- ja koordinointiresursseihin, lähtökohtiin, kuten esimerkiksi viestintään, koulutukseen, muihin vastaaviin tekijöihin, mitkä ovat usein määritelleet sen, millaisia rooleja, millaisia tehtäviä millekin väkiosuuksille on pyritty koordinoimaan minkäkin vaikutelmien aikaansaamiseksi sekä täten minkäkin yhteiskunnallisten impaktin luomiseksi ja integroimiseksi osaksi tätä niin ikään yhteistä todellisuutta henkilöväkiosuuskuntana missään maailmassa. Ja tällä tavoin on sitten lähtökohtaisesti niin, että esimerkiksi ne väestöosuuksien edustajat, keillä olisivat resurssit, tarvikkeistot, vaikkapa se hankittu tietotaso, kriminologinen ymmärrys, profiloinnin lähtökohdat ja muut vastaavat seikat sekä tekijät, joilla tämä väestöosuus A oikeuteen saattaa väestöosuus B oikeuteen käsiteltäväksi ja tutkittavaksi ohjata JNE, ovat äärimmäisen välittömässä hengenvaarassa välittömästi silloin, mikäli väestöosuus A kuin myös esimerkiksi se väestöosuus B pääsevät yhteisesti määrittelemään, miten loput näistä alaisikseen saattamistaan yksilöistä näitä tällaisia väestöosuuksien edustajia oikein kohtelevat. Heiltä esimerkiksi viedään vaikkapa ravitsemus, rahoitus, lähtökohdat itseellisen elinkeinoelämän toteutukseen, kaikki omavaraisuuden lähtökohdat. Seuraavaksi heitä esimerkiksi murhataan, sarjiraiskataan, vammautetaan, hyväksikäytetään, seurataan, vainotaan, kyberpainotaan ja haukutaan, heistä jaetaan valheellista tai tarvittaessa vaikka hyvin selektiivisesti paikkansa pitävää informaatiota. Heistä esitetään perättömiä väitteitä tai heitä esimerkiksi yhteiskunnallisen herjanteon kautta ohjataan käytännössä yhteiskunnalliseen pannaan. Nyt ei puhuta siitä kirkon pannasta, missä ihminen vaikka esimerkiksi kielletään seurakunnan tapahtumista ja tapaamisista, siitä kun hänet yhtäkkiä kielletään asuttumasta lähelle muita väestöosuuksia ja bla bla bla. Vaan puhutaan siitä, kun ihminen täysin näkyvästi ja julkisesti ajetaan sellaiseen propagandalla toteutettuun eristysratkaisuun, missä heillä ei ole sitten enää minkään asteisia mahdollisuuksia, ei yksilöelinkeinoelämänsä toteutukseen, ei omien henkilökohtaisten ihmissuhteidensa muodostukseen, ei ystävyyssuhteiden luomiseen, eikä välttämättä enää edes resursseja, joita se edellyttäisi, että heillä olisi mahdollisuus uusia ystävyys- ja ihmissuhteita alkaa enää laatimaan ja muodostamaan. Yksi klassinen esimerkki on esimerkiksi se, että joka kerta kun missään määrin terve ja normaalilla tavalla lähestymään pyrkivä ihminen ottaa kontaktia vainotuksi ajettuun yksilöön, tämä tällainen yksilö, joka sitä kontaktia ottaa, tai esimerkiksi hänen läheisensä, pyritään surmaamaan, murhaamaan, vammauttamaan, raiskaamaan, jollain tasolla hyväksi käyttämään, annetaan esimerkiksi potkut ja kiristetään työtehtäviin, mitkä eivät vastaa heidän aatteellisen etiikkansa mukaisia edellytyksiä, tai mitkä vaarantavat heidän hyvinvointinsa tai terveytensä.
Ja usein riittää se, että edes muutamia kontaktinottajia tai heidän läheisiä murhataan tai tapetaan. Tai esimerkiksi aikaisempien suvullisten yhtymäkohtien edustajia lähdetään vainoamaan ja kriittisesti ajamaan ulos normaalin elinkeinoelämän piiristä. Heitä esimerkiksi murhataan, eli myrkytetään, heitä esimerkiksi mustamaalataan. Heidät ajetaan yhteiskunnasta ikään kuin ulos, niin hyvin nopeasti siihen tulee aika monta estettä, että kukaan näistä ottaisi kontaktia. Välttämättä se kontaktinottaja itse ei valitse pidättäytyä kontaktin ottamisesta, mutta esimerkiksi heidän lähipiirinsä voi henkilökohtaisesti erinäisiin sanattominkin keinoin lähteä estämään se kontaktinotto. Tapahtuu se sitten geopoliittisin linjauksin tai tapahtuu se sitten esimerkiksi taloudellisin ehdoin. Ihminen määritellään joko kulkemaan vain tietyllä alueella, hänelle tarjotaan ravintoa vain tietyissä kohteissa. Hänet esimerkiksi emotionaalisesti painostamalla tai valheellisiin väitteisiin perustuvin kiristyskeinoin saatetaan vaikka sellaiseen kokoaikatyön malliin, joka ei anna hänelle riittävästi jalansijaa esimerkiksi edes ymmärtää tätä todellisuutta, missä muita ihmisiä oikeasti hakataan ja tapetaan ja murhataan, vammataan, raiskataan ja teloitetaan, puukutetaan, lammutaan, pommitetaan, vaan heidät ihan oikeasti suljetaan siihen sellaiseen kuplaan, missä kaikki ne aihealueet, ongelmat, kiireet, stressit ja huolet, mitä toinen ihminen kantaa, leimataankin yhtäkkiä enää täysin tarpeettomaksi hurupuheeksi, mihin puolestaan potentiaalisella kontaktinottajalla ei ole kuin olekaan aikaa. Taikka mentaalisia resursseja lähteä sitä asiaa käsittelemään ja tutkimaan ja perehtymään ja tulkitsemaan. Silloinkin puhutaan käytännössä yhteiskunnallisesta pannasta, kun yksilöille ei anneta enää mahdollisuuksia keskittyä muihin kuin näihin äärimmäisen rikollisuuden ilmentymiin sekä muotoihin, ja samanaikaisesti puolestaan kiristetään tai pakotetaan tai esimerkiksi lahjotaan potentiaaliset yhteistyökumppaninsa sen sijaan tehtäviin ja toimiasetelmiin, yhteiskunnallisiin lähtökohtiin, missä käsin nämä tällaiset ongelmat eivät enää näyttäydy niin ikään kuin tosielämän ongelmina ja todellisina uhkina, joihin puuttua, vaan täysin toissijaisina, harhaisina, mielisairaina ja kaukaisina, paikkaansa pitämättöminä ja täysin toisenlaista puuttumista vaativina elementteinä. Lisäksi voidaan esimerkiksi sanoa, että nuo aiheet ovat niin raflaavia, että yksilö, joka niistä puhuu, on vain ainoastaan huomionhakuinen. Hän tahtoo vaatia teiltä teidän vuorovaikutuksen uhaten täysin absurdeilla ja surrealistisilla kauhuilla. Siinäkin tapauksessa, vaikka ne absurdit ja surrealistiset kauhut olisivat enää heidän joka päivää. Täysin teidänkin kohdattavissa olevissa ympäristöissä. Ja täysin sellaisten seikkojen mahdollistamia kauhuja, joihin teidän olisi mahdollista puuttua, kun ette enää rahoittaisi niitä täysin laittomia instansseja niissä täysin laittomissa haltuunoton muodoissaan, vallanpidon keinoissaan ja täysin globaaliksi muodostuneen kartellin mahdollistamisessaan, kun ette enää käyttäisi kaikki elämänne vuorokaudet ja tunnit käskyjen määräysmuodossa ojennettujen taloussetelien, seteleiden että kuponkien kahvimiseen ja hamuamiseen ja niiltä kauhuilta pakenemiseen, mitä se rahattomuus eteenne tulisi, juuri niin kuin väestöosuus on määritellyt ja rahoittanut. Teidän toimittamillanne ja maksamillanne resursseja. Harva ihminen haluaa myöntää, kuinka pitkälle he ovat lähteneet niissä asioissa. Usein mielen on helpompi kiistää, varsinkin jos henkilöpersoona on itse sellainen, kuka on esimerkiksi hyvin kostonhaluinen ja ensisijaisesti lähtisi muun muassa vaikkapa hyökkäämään sellaista henkilöä vastaan ja kohtaan, kuka niitä virheitä nyt on tehnyt. Hän ei voi katsoa enää itseään rehellisesti peilistä, koska hän ajattelee, että muut ihmiset tekisivät niin kuin hän itse tekisi, hyökkäisi ja tappaisi. Kuitenkin on myös tilanteita, missä mitä diplomaattisin ja poliittisinkin ihmiskantayksikkö joutuu aika ajoin ilmoittamaan, ettei poliittisten
diplomatioiden ja kompromissien aika enää ole saavutettavissa koskien tiettyjä henkilöväestöosuuksia tietyillä alueilla tiettyjen tapahtumien seurauksena. Kun on esimerkiksi tultu siihen pisteeseen, että jokin väestöosuus ja ryhmä on täysin puuttumatta, täysin estämättä ja täysin vailla minkäänlaista henkilökohtaista painetta puuttua siihen asiaan, lähtenyt oikeasti hyödyntämään kaikkia näitä rikollisen korruption muotoja, lähtenyt osallistumaan ja rahoitteeksi kaikkiin niihin rikollisiin tekoihin, mitkä niihin vähempiarvoisiksi määriteltyihin väkiosuuksiin sitten ovat kohdistuneet ja on täten käytännössä tuhannut esimerkiksi muiden ihmisten mahdollisuudet enää edes polveutua omissa perheyksiköissään, omiin terveisiin koteihinsa sekä kehityksensä lähtökohtiin, kun heiltä yhtäkkiä on riistetty niin kodit kuin elinkeinoelämät, kuin sosiaaliset rakenteet perheiden perustamiseen, kuin esimerkiksi mielen mahdollistamat potentiaalisen intressin herättävät henkilöominaisuudet, kun heitä on stressattu, kun heiltä on viety kaikki mielekäs yhteinen tekeminen pois, kun heidät on mustamaalattu ja kun heidät on eristyksissä pidetty, sanotaan nyt vaikka 10 vuotta tai jotain sinne. Ja sitten heillä ei olekaan enää kontakteja, mutta ei heillä ole myöskään rahaa eikä resursseja, eikä virallista koulutusta, eikä työ- ja opintotaustaa, minkä nimissä vaatia itsellään ihmisyyttä niiden silmissä, keiden nähdäkseen yhteiskunnallinen hallinnointi kuuluu enää sille osapuolelle, joka suojelee jo rikoksiin osallistunutta osapuolta omien rikostensa seuraamuksilta, kuten oikeudenkäynneiltä ja laittomien ansioiden ulosmittauksilta kuin jopa takavarikoinneilta, joka määrittelisi esim. Vankein tuomiot, kuka profiloisi heidän siihen astiset rikoksensa, laatisi niistä kriminologiaa. Eihän semmoiselle ihmiselle nyt enää mitään valtaa ojentaessa saatiin henkilö- ja väkiosuuksia osallistumaan näihin yhteiskunnallisen diplomatian alkuperäisten kulmakivien kiihotuksiin ja yhteiskuntaolosuhteiden edellyttäviin instituutiopoliittisiin konferensseihin. Voit sitten varmaan ihmisenä miettiä, että ovatko ne älykkyysosamäärään ne rajoittavat kinkut ja maidot ja mahdolliset lapsina vastaanotetut kemialliset altistukset ja sitten niin upeat päihdepalkinnot ihan oikeasti sen arvoista, kuinka lukuisia henkilöä, ihmis- ja väkiryhmiä on kuollut, kun olette vaan toimineet sen lahjuksen tavoittelijoina taikka pelon siunaamina sivusta seuraajina.